Ja tällä hetkellä on aikaa siis tämän päivän ensimmäiseen starttiin 30 minuuttia. Siis 30 minuuttia on tämän päivän ensimmäiseen starttiin aikaa. Ja sehän on GT15-luokan SM-start. Tällä hetkellä tuolla radalla siis menee ihan maailman huipu Formula 4 luokassa. Tuo valkoinen vene numero 15 on tällä hetkellä siis maailman ykkönen. Elikkä tää on Matti tai Juho Matti Magic Masa Manninen, joka johtaa siis 4 ajetuskilpailun jälkeen MM-sarjaa. 3 voittoa, 1 kakkostia. On ollut tuloksena ja ensi viikonloppuna Saksassa ratkeaa sitten maailman mestari. Ja Kalle Viikko numeroa 95 on 4 ajetun kisan jälkeen M-sarjassa 3. Eli maailman 3 parhaasta on 2 täällä paikalla. Ja numeroa 20 ajaa Magnus Cederholm, joka on viime vuoden EM-hopeamitalisti. Eli varsin tasokasta joukkoa on tuolla tällä hetkellä harjoittanut. Tuossa nyt tällä hetkellä ihan sitten semmoisen malliesimerkin tuolla laiturilla, jos katsotte tällä hetkellä. Siellä on maailman ykkönen paikalla ja katsokaa mitä siellä tapahtuu. Eli sitä varten harjoitellaan tällä hetkellä. Siellä vaihdetaan potkuria, eli testataan sitä, että minkälaisella potkurilla tänään lähdetään ajamaan. Eli sitä varten on tämä vapaa harjoitus, näette siellä on. Mekaanikko vaihtamassa potkuria ja nyt lähdetään katsomaan minkälaisia kierrosaikoja ajetaan tällä potkurilla. Ja näin testataan sitä sitten, että millä sitten tänään ajetaan. Ja tuo vene on tosiaan suomalaisen maailmanmestarin Roger Lönnbergin rakentama. Eli yksi suomalaisia F4-legendoja, joka rakentaa tällä hetkellä näitä veneitä. Ja toi potkurivaihtajakin, se oli sen verran tuntematon mies veneilypiireissä, että tämä GT30-luokkaa edätty aikaisempi T400-luokkaa, niin sattuu tämmöisen herran nimi olemaan Juha-Pekka Manninen, ja Euroopan mestaruuksia taitaa olla 5 peräkkäin. Niillä meriteillä pääsee potkurivaihtajaksi.
120. SM kultamitali alkaa jo sillä lailla, että mitalia ei ole vielä kaulassa, mutta naru toi jo. Enää puuttuu se, että mitali pantaisi naruihin kiinni. Eli vitja toi jo kaulassa, mutta vielä ei ole mitalia siihen kiinni. Tänään saattaa semmoinenkin tapahtua. Jarttu on sen näköinen, että kaikki on kunnossa ja muille tulee kiire tänään. Ikää taitaa olla sillä reilusti alle 15 vuotta. Ja siinä näette, miten maailman ykkönen käyttää Formula 4. Tämä ei tajua ennen kuin näkee, miten tuommoinen vene kääntyy, tuommoinen Formula Tamaraani. Se pyörähtää sillä tavalla, että siinä on niin kuin oksat pois sitä hommasta. Ja